Mä oon Marko Suokko, Lapuan osuuspankis. Vastaan maa- ja metsätalousasiakkaiden palvelusta ja lainan myönnöstä ja rahoituspäällikkö tittelillä tällä hetkellä ainakin. Ja siinäpä se maatalousasiakkaiden parissa toimii hyvin pitkään. Mä lähdin tähän koulutukseen oikeastaan työkaverin innoittamana, Mikko Ylikuvilan innoittamana. Se on meidän ryhmän maa- ja metsätalouden kehittämispäällikkö. Ja niin Mikko mulle sitä kertoi ja mua rupesi kiinnostamaan se koulutus. Ja niin mäkin sitten ilmoittaudun sinne ja enkä ole yhtään katunut sitä asiaa. Kurssin aikana tietysti oli sillä lailla vähän niin kuin arvoitus, että mitä täältä tuloa saamaan, ja ehkä ne asiat niin kuin mietittiin eniten, että mitä seuraavaksi. Ja sitten kun näki sen koulutusohjelman, niin totesi, että täällähän on ihan käytännönläheistä toimintaa, ja vielä kun se oli meidän ryhmälle räätälöity koulutus, niin se jotenkin niin kuin kannusti vielä enemmän mukana olemiseen. No, mulle ainakin oli hyötyä tuosta valmennuksesta aika paljon sitä kautta, että kun meitä oli paikallisuuspankeista maa- ja metsätalousvastaavia pääsääntöisesti siellä koulutuksessa, niin kuuli erilaisia toimintatapoja. Ja niin sitten oman lopputyön myötä se pisti paneutumaan vähän niin kuin enemmän siihen asiakastyöhön, ja sen lopputyön, minkä minä tein, niin sen mukaisesti mä oon nyt sitten toiminutkin asiakastyössä. No, mun mielestä konkreettista hyötyä, niin kuin vähän jo äsken sanonkin, niin tuli siitä, että niitä toimintatapoja on käyty läpitte koulutuksessa, ja niitä on pystynyt sitten hiomaan vielä, vaikka meillä on hyvin asiakaslähtöistä ja läheistä palvelua ja muutenkin, mutta kuitenkin aina on parantamisen varaa, ja on pystynyt. Ja oikeastaan sitä kautta, että mä oon niitä asioita siellä koulutuksessa vielä enemmän ajatellut, niin se on tuonut sellaista asiakaslähtöisyyttä ja ihmisläheisempää palveluohjaa, ainakin mun työ. No, periaatteessa, jos ajatellaan oman pankin työntekijöitä, mä olen yksin vastaan maatalouksista siellä hyvin pitkälle, mutta jos nyt esimerkiksi joku yritysneuvojan, eli ihan suoraan muihin yrityksiin suuntautunut koulutus, niin mun mielestä että se antaa kyllä hyviä eväitä siihen työhön. Suosittelen kyllä käymään saman koulutuksen, varsinkin kun se on hyvin räätälöity nimenomaan jollekin sektorille.